Maistuisiko sulle viini? Ei kiitos. Mehu, kahvi. Joo, Ariskovi onkin mun herkkuu. Mitäs mentäis Ossiin? Julia, sähkötöihin. Nyt. Mulla on juhlapäivä. Alas nyt, sädi sainaat ja mä toteutan. Yhdessä me saatais Sikalastakin vaikka palatsia aikaiseksi. Kiva. Hei, tää paska ei tasan oo valmista. Hae mulle tuplaja. Se näyttää niin hauralta. Äiti. Mitä Riku? Eihän se oo ottanutko yhden siitä? Vähän sattuu. Hei. Kuka helvetti sä oot? Seppo Taalasmaa. Nyt hävyt täältä ennen kuin mun serkku ja se lapsi herää. Mahtaako tuo nyt olla kovin hyvä ajatus? Sattuuko kovasti? No mitä nyt? Sä oot ihana. Mistä oikein oli? Hei. Sofia! Kelaa miten paljon iloa sä tuotat, kun me kohta saadaan taas nauraa kaikki.